Me ollaan nyt vallattu tää meidän entinen makuuhuone, joka on nyt Aarojen makuuhuone. Vielä mä oon, vaikka nyt Marianne on sanonut, että me saadaan sen saunakammari ja työhuone. Ja vielä mä vaan odotan, että se on ilmassa kohti New Yorkia. Ja meillä on avaimet. Sit vasta mä uskallan iloita. Nyt sä oot tosi avulias, kyllä. Meillä sitten ihan noita kirvelä ottaa. Tuutko laittaa noita laatikkoa? Tuletko laittaa laatikkoa? Tuletko? Tänne vähän auttamaan. Kato, mä tarvitsisin tässä apua. Tuukko? Etkö? Onks sulla lepotauko? Selvä. Mitä? Mitäs nyt tämä tuo? Se. Mikin naukin. Mitäs nyt? Niinhän sekin. Tuukko keräämään tänne? Tuukko? Et tuu. Tuu mun auttaa. Tuu. Tuu nyt mun auttaa. Sä oot mun apulainen. Sä oot mun apulainen, Henkki. Kato, pitäis laittaa laatikkoon. Noniin. Lensi roska. Onneksi oli vaan roska. Tässä on nyt kaksi näitä Ikeasta hankittua. Toinen on lukollinen kaappi, mihin pitäisi panna sääntöjen mukaisesti nämä kovalevyt talteen. Ja sitten toinen on nouseva työpöytä, että mä saisin tän ergonomian kuntoon. Ja tämähän tarkoittaa, että nyt vihdoin ja viimein, niin mä alan oikeasti siivota tätä työhuonetta. Koska sitten on niin kuin suuri tavoite, kun meillä on niin hirveästi polttopuita, niin saada tähän kohtaan niin semmoinen varaava takka tai uuni. Ja tänään on se päivä.